uudeksi laivastotukikohdaksi, meritukikohdaksi. Talvisodan rauha tuli Stalinille tilanteessa, jossa hän oli sotilaallisesti meihin suomalaisiin nähden varsin vahvoilla. On heitetty arvioita, että saattoi olla muutamasta päivästä kiinni, ettei Suomen rintama olisi murtunut. Mutta hän kuitenkin taipui sitten Moskovan rauhaan 13.3.40, kun oli nähtävissä, että länsivallat vihdoin viimein olisivat tulossa Suomea auttamaan tässä sodassa. Ja Stalin taas toisaalta tiesi, että hänen puna-armeijansa ei ole vielä täydessä iskussa, että hän tohtisi tapella tasaväkisesti, saatikka pärjätä tässä mahdollisessa sodassa länsiliittoutuneita vastaan. Ja niinpä hän päätti taipua rauhaan ja ajatteli tietenkin, että tämä Suomi-niminen ongelma, jos se hänelle nyt mikä ongelma koskaan onkaan, niin hän sen selvittää sitten tuonempana, että otetaan aika lisää. Ja tämähän tarkoitti talvisodan tavoitteiden osalta ihan selkeästi sitä, että hän ei päässyt Helsinkiin, hän ei päässyt miehittämään koko maata, hän ei päässyt muuttamaan meidän yhteiskuntajärjestelmää mieleisekseen, hän ei päässyt liittämään Suomea yhdeksi neuvostotasavaltaksi.